Tuo pitäis... Tässähän oot siihen neuvoja saanut, kuule. Sä oot saanut meiltä neuvoja, eikö oo hyviä neuvoja? Sekin. No... No esimerkiksi tää nyt, kun lupasit, että lähetkö lenkille. Sä oot kuulemma sanon, että ei ole mikään pakko lähteä lenkille. Se pyhästi lupas 10:50 lähteä pyöräilemään. Ja nauraa. Jos minä sinun housussa olisin. Niin, ne uskoo nämä pehmoterapeutit. Niin, nämä pehmoterapeutit. Niin on kymmeniä vuosia kaatunut niihin meininkiin. Antaa olla. Ihan sama. Ei kukaan jaksa tuommoisen kanssa. Usko vähän mumminkin puheet. Kuka se Jarkko on? No etkö sä voi muistella niitä aikaisempia ohjeita, mitä sä on? Soita ite sille. Mitäs se Jari ja pyytyy? Toki hän itse siivouksiin ja saatana. Vielä kehjataan. Kyllä se on hävytöntä. Ja vielä moititaan. Ja minä hänen tuota paskahuussiin liikutakaan. Kaikki tavarat on epäjärjestyksessä. Sehän on ihan kaos sen huone. Se sitä älyä. Siistimpihän se monta kertaa, kun hän ei huoneessa. Onpa viisasti sanottu. Kyllä on todella viksu äiti. Vai niin. Täällä on rahaa. Mikä se tämä on? On nyt, tiedätkö, että se on tässä. Tämä alla. Tän siirrää mihinkään. Minä yritän kaikki pistää mahdollisimman, mutta kun on oikein ilkeä ihminen, niin se kaikessa haluaa pahan nähdä. Ne.